Siinä oli aika jylyhä. Vanha kuusikko. On sanonut, että... Jaa. Se on hyvä, kun kuukkelikki on silleesti urbanisoitunut, että se oppii tota elämään vaikka leppämetässä, kun tää on sitä hiilensidonta. Sitten on kuopittu maapohja silleen, että siellä ei pääse kukkaan liikkumaan. Tää on nykymetsänhoito, ei ole mitään muuta kuin luonnon tuhoamista. Ei kannata tulla Mariaan tänne. Ei edes hyvää jalakasenkaan. On se kaunista. Tää on sitä nykymetsätaloutta. Tuokin lähtee varmaan muutama vuosissa. Kun köyhien pitää saa vähän puuta. Ei kasva. 100 vuoteen ei ole yhtään mitään. Tää on Suomen metsätalous.